Nyt noi koirat järsii tossa jotain luuta. Koirat tekee sellaista, yrittäkää kestää. Kaikki muistaa varmasti, kun mä hain sieltä Shimanolta nää renkaat ja sitten oli näitä laseja. Mä avasin tän toisen, sit toiseen mä vilkasin vaan nopeasti sisälle. Tää on se toinen. Tää on se ensimmäinen M2 Matte Black. Selektio. Täällä oli keltaiset linssit, sit sinne oli valmiin nuo tummat linssit. Valitsin vaaleat linssit. Ootte varmaan nähnyt nää videoissa. Joku sanoi, että Ali G, mut se ei olekaan huono juttu. Mä oon tykännyt näistä laseista. Vanhat lasit, vanhat kunnon M-frameit, vielä tällaista jotain Livestrong Editio on vähän keltaista ja pikkusen alkaa jo repsottaa ja sit nää on tuskin näkyy tästä, mut linssit on siinä kunnossa, että en oikeastaan tiedä, onko kurra silmässä vai näettenkaan parempi ajaa. Mut se, mikä tässä nyt on kiinnostavaa, niin mulla on tää Z1 tässä. Ja sitten, miten me nyt edetään tää asian kanssa? Otetaanpa nyt tää M3. Eli nää tulee vähän tälleen spitaalisen näköisenä. Ymmärtääkseni täällä on magneetteja täällä, ehkä. Mä en oo tutustunut tähän aiheeseen etukäteen, koska mä haluan, että me eletään tää yhdessä. Sitten tää boksissa on tykötarpeita. Tässä on nää tavalliset sangat. Sitten täällä on pussukka. Ja sitten ne saattoi olla ne magneetit tuolla kypärän laatikossa. Ja kun täällä on tämmönen pieni osa. Mä ajattelin, että tää olisi monimutkainen juttu, mutta katsotaan. Tämmönen pikkukäikäle. Pujotetaan tää pikkukäikäle tähän etummaiseen lenkkiin. Sitten toinen. Maantien pyöräilijöillähän on hirveästi kaikkia sääntöjä. Sitten yksi sääntö oli jotenkin, että ne lasit, niin niiden sankojen piti olla joko näiden kypärälenkkien sisä- tai ulkopuolella. En nyt kuollaksenikaan muista, että mitenpäin se meni. Mut se on just, että oot sä maantiepyöräilijä, vaan harrastat sä maantiepyöräilyä. Siinä on iso taakka kannettavana. Nyt mulla on näissä molemmissa nää jutut. Kypärä päähän. Kävin parturissa tänään samantien tukka sekasi. Sitten lasit. Tässä on niinku kolmet, näissä rivoissa kolmet magneetit, että ne voi mennä niinku kolme eri asentoa. Miten se hieno sääntö tapahtuu? En tiedä, onko tää nyt outoa, kun tää ei mene tänne korvan taakse tää. Mut tässä nää nyt on. Tää varmaan vähän säätää vielä tätä. Sitten mä en tiedä, pitäisikö mun nyt ottaa. Mä oon tykännyt noista tosi paljon kyllä näistä Ali G-laseista.
mun pitää varmaan ottaa huomen. Mä laitan kirkkaat linssit näihin M3-osiin ja jos mä saan ton mun pyörän kuntoon huomiseksi, niin ajan sit työmatkalle ne päässä. Eli kenttätesti. Mulla on pyörä Täällä kun rengas vuotamaa. Mä kävin sunnuntai aamu salilla ja piti olla 8 salilla, koska siellä 9 tuli toi mitkä hiton liikuntahulinat siellä nyt tuli jotain. 100 lasta sinne riehumaan. Katsotaan nyt sit niinku roskikseen varmaan pitäisi heittää koko vehje. Nyt sit kysymys, onks täällä joku systeemi? Tästä klipsauttaa ensin toinen puoli, sit. Mua ärsyttää aina näissä, kun vaihtaa linssejä, niin sit nää on ihan lähmässä täynnä sormenjälkiä. Onneksi meillä on mikrokuitunen pussukka, jolla voi myös pyyhkiä. Sit mä veikkaisin, että laitetaan nää reunat tänne sisään. Nenäpala paikoilleen. Onks tää nyt tuo naks? Tää on jännittävä innovaatio. Ai niin, sitten se oli näis... Täällä M... Jompikumpi, kakkonen vissi. Täällä on jotkut liimattavat jutut vielä. Täällä on tällaiset jutut. Ja mä ajattelin, että voisiko nää mennä maastokypärää jotenkin, mut mun tää geometrinen analysointi sano, että... Ootas. Mulla oli äsken oli hyvä idea. Nyt mulla on tää tuulisuoja tässä päällä, mutta sanoisin, että nää... Mä ajattelin, että nää liimataan tänne jotenkin näin ja sitten kun ottaa nää pois päästä, niin sit nää pysyy täällä niiden magneettien kanssa. Hyvin, mut ehkä pitää selvittää. Tilannehan nyt on sellainen, että meni silloin sunnuntain salille. Mä suhautin tonne pitstoppiin. Autto vähän ehkä, en tiedä. Sit muistakaa, pyöräilijä vetää aina myötäotteen. Ei pyöräkään ajeta silleen ristiotteen. Tuolla vanne- ja rengasyhdistelmä niin iso homma alkaa vaihtaa sitä. Ja mä halusin nähdä, että toimiks se pitstoppi. Ja sit tossa oli joku välipäivä, että mä en edes joka päivä ajanut tolla. Sitten kun mä viimeksi tulin kotiin, niin joudun joku 5 kertaa matkalla pumppaa rengasta. Ja sitten kun mä pääsin kotiin, niin mä katoin, että siitä niinku... Siinä oli semmonen rypäs varmaan 10 nastaa, niin jokaisen juuresta tuli pulppus, kun se oli märkä se renka, niin sit rengas, niin sit se kupli. Mä ajattelin, että ne on ne kaikki nastat porautunut läpi siitä ja ne puhkoo sen sisurin. Mutta mä aloin ottaa tätä pyörää äsken pois tuosta telineestä. Sanoisin, että täällä on 3 baaria ilmaa sisään. Eli tää on nyt niinku täysin ajokunnossa, mutta... Nää pyörähommat tuntien, mä en tiedä, mä julkaisin tänään just sen Lauffi-videon. Ja itse asiassa tänään oli myös sellainen päivä. Sillä nyt ei ole mitään väliä sinänsä, mutta on hauska ollut vaan seurata, että kun mulla on toi työ Instagrammi, paljon siellä on seuraajia. Ja sitten tänä aamulla se oli 2200 ja samaten mun täällä YouTube-kanavalla oli tilaajia 2200. Ja voitte sit arvailla, että kummasta mä tienaa enemmän, vaikka jotenkin mä oon niinku yhtä suosittu tubettaja kuin työntekijä. Mut joo, mä en tiedä pitäisikö mun tehdä ne lasien kenttätestit eri videoon ja sit kysyä teiltä, että alas mä nyt rengashommia tän kanssa vai vedetäänkö luotolla.
jos noi nastat on läpi tuosta ulkorenkaasta, niin mitenhän tuo huominen työmatka sitten menee. Mut on se pitstoppi jotain tehnyt. Ja sitten tuossa äsken oli tässä, kumminpäin onko tämä peilikuva? Joo. Tässä reunassa näette semmoisen karvapallon. Se on mikrofoni. Mutta käydään näitä uusia systeemeitä sitten näitäkin läpi jossain vaiheessa. Kysehän ei ole ekosta, vaan tasapainosta. Aina pitää käyttää näitä isoja painoja ja mahdollisimman montaa, koska se on vakaampi. Kyse ei ole siitä, että kun mä pärjäisin kahdella tämmöisellä, mutta tämä muka näyttäisi siistimmältä. Ei mitään ekohommia.